Moi kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me siis kuvataan tämmönen video Sonjan ja Emilian kanssa, jossa... No, me mennään maastoon. Tai he menemättä, että mennessä maastoon minä sitten. Ja joo. Siis mä olen Emilia. Ja mä ratsastan tämmöisellä hevosella kuin Donmu. Ja joo. Ja moikka, mä oon Sonja. Ja mä ratsastan täällä siellä hevosella kun Rock. Ja nyt me siis lähdetään. Turvallista matkaa. No kiitti kai. Me voitais tällä maastoretkellä myös mennä uittaa hevosia. Joo, toi on ihan tosi hyvä idea. Mut veden pinta on kyllä laskenut, niin onko se uittopaikka varmasti niinku silleen vedessä? Kyllä se on. No. Emilia, tai uittokoomen pitää olla vedessä. Siis tämähän on niinku varmaan joku... ainakin yli metrin vedenpinnan alapuolella, että ei me tässä kyllä voida uittaa. Kyllä me voidaan tässä uittaa ilman vettä. Mutta mitä järkeä on uittaa ilman vettä? Ei mitään. Niin, sitä minäkin. Hei, outo! Uitetaanko vaikka tossa, kun tossa on edes vähän vettä? Jep, uitetaanpa. En mä sittenkään niin varma tästä se on. Ja kato kuinka paljon tää upottaa. No joo, tää upottaa kyllä aika paljon. Okei, Rocky ei kestä tätä upotusta. Mä menen nytten. Mitä ihmettä se on, niin meidän pitäisi uittaa. Tässä ei upota. Oi ei vai. Tässä upottaa ihan tarpeeksi jo. Sonja, älä ole nössö. Nää hevatkin saa uida. En mä ole mikään nössö menennyt. Miksi tässä upottaa jo ihan tarpeeksi? Sanoo tyyppi, joka haukkui just mua nössöksi. No sori. Kyllä mäkin voin olla nössö. Sain vain, että sä oot nössö. Apua, mä uppoon. Tää upottaa ihan liikaa. Äkkiä pois, Donmu. Ui, ui, ui. Ui lujempaa, Donmu. Donmu, Donmu! Emilia, ala nyt himputti huudaa. Ei ole Donmun vika, jos sä huudat Donmulle ihan turhaan. Haluaisitko olla hevonen, jos se vaan huudettais? En mä haluis olla hevonen muutenkaan. Mä olisin niin älytön. Wow! Tosta hevoset ei kyllä pitäny. Dammo! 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 Brr! Brr! Dammo! Dammo! Ei tulpaa! Ymmärrätkö muka? Dammo! Voi Emilia, mikä sua vaivaa? Sonja, sä oot mun paras kaveri, miksi sä oot tommonen? Koska sä päästät vaan Donmun toivoon vapaaksi. No ei se ole tarkoituksellista ja mennään. Ja sä kyllä olet päässyt mun kyytiin, koska silloin sä tiput. No, kai mun on pakko sitten kävellä. Donmu, mitä sä nyt tässä teet? Se Emilia on tainnut tippua. No, mutta emme voi tätä Donmua nyt vuodakaan, koska... Kauanko vielä matkaa? Emilia, älä valita. Eikö jaksa edes yli kilometriä kevellä? Turha sun on sanoa paras kaveri, kun itse ratsastat. Miksi sanoit on paras kaveri mulle jotenkin tuolla äänensä? Onko se vihainen? No mietittä vähän. Siinä ne menee. Aa, ne ei nähnytkään mua. No mutta en mä halua niitä tärkeitä keskusteluja pilata. Mä seuraan niitä. Älä valita. Sonja on nyt kyllä vähän törkeästi käyttäytynyt parasta kaveriaan kohtaan. Mikä sua vaivaa senkin malttamaton pelle? Mua vaivaa kuule sinä! Joo, tässä on Donmu, mutta Sonja... Mutta mites tää käytös nyt meni? Ai kuih, mä oon puhunut tosi kiltisti. Ai niin varmaan.
Kato, kun miksi et Ossoni esim. Ottanut Emil Kotkaa sen kyytiin? Tai siis mä en tiedä mitä mä just äsken sekoilin, mutta siis tarkoitin Emiliaa. Mutta niin miksi et oo ottanut Emiliaa sun kyytiin? Mitä ihmettä otin? Se hyppäs vaan pois mun selästä. Ja mitä ihmeen Emil Kotkaa sä puhuit? En oo puhunut mistään vitsin Emili mikäliestä. En edes tiedä mistä puhuit. No niin, mutta kun mä näin teet koko ajan tuolla maastosta. Ja mä kuulin kaiken. No sori Emilia, mä oon ihan superpalloni. Mä en kyllä hyväksy tota anteeksi pyyntöä. Emilia, hyväksyn se anteeksi pyyntö. No okei, saat anteeksi. Joo, mutta Emilia, mä oon oikeesti tosi pahoillani. Joo, niin varmaan.